Ei saa, mikä tää on? Toivottavasti ei ole video. No niin, nyt se vaikuttaa epäilyttävästi videolta. Pistä pois päältä. Ei saa kiusata. Otaanpa se sillä ruokaa. Peruna ei halua, että sitä kuvataan. You're all going to be on YouTube in 10 minutes. No joo. Oota niin oli huolia, kun minä syön sen. Peruna ei halua, että sitä kuvataan, mutta sen saa syödä. More salad on the plate. No niin, Veera on nopea. Veera kaappaa kameran. Ei kun kännyä. Mäpä.